nätti, oikeesti. Mä en kestä. Moikka, onko sulla halu kehittyä sun uinnissa? Eli saada lisää kestävyyttä, saada lisää vauhtia, kokea enemmän semmosia onnistumisia ja hyvän olon tunteita sen uintitreenin jälkeen. Jos kyllä, niin jää kuulolle, sillä mä haluan, että sä tarkistat seuraavaksi nämä viisi asiaa. Moikka moi ja tervetuloa uuden Uinin ABC-podcast-jakson pariin. Mä aion vetää sulle tämän jakson aikana myös semmoisen uintia tukevan kehon huollon. Lattia tasossa, ilman mitään välineitä. Mutta ne viisi asiaa, jotka mä toivoisin, että sä tarkistat, ovat seuraavat. Ensimmäinen asia on se, että nukutko ja syötkö sä riittävästi. Sillä nämä kaksi asiaa on semmosia, jotka vaikuttaa todella paljon siihen, että kuinka sä jaksat lähteä sinne uimahallille ja miten sä palaudut niistä uintiharjoituksista. Sen lisäksi onko sulla aina uima, uimapullo, eli juomapullo mukana siellä uimahallilla, eli juotko sä riittävästi päivän aikana. Jo kahden prosentin nestevaje saa aikaan sen, että me tunnetaan janon tunnetta, ja silloin meidän suorituskyky on jo laskenut. Eli silloin sä saatat jo kokea olevas vähän nuutunut, ei oikein ole virtaa, ei jaksa keskittyä, ja saattaa esimerkiksi krampata sieltä. Jaloista. Joten riittävä nesteen saanti, myös näin talvella niin on todella tärkeää. Ja sitten, että ootko sä suunnitellut ne sun harjoitukset järkevästi? Eli ootko sä ottanut huomioon myös sun kokonaiskuormituksen, esimerkiksi töistä tai joulusta? Ja jos sulla on joku muukin semmoinen sydäntä lähellä oleva laji kuin uinti, niin otathan sä huomioon senkin tuoman kuormituksen. Ja joskus myös hyvät asiat on niitä, jotka kuormittaa meitä, vaikka ne ei tavallaan kuormita. Ne saattaa tuoda meille energiaa, mutta jos meillä on todella monta kivaa asiaa siellä viikossa, niin sekin voi joskus olla liikaa. Eli tarkkaile, seuraa sitä, niitä sun treenejä, treenimääriä, tehoja. Ja katso sitten aina välillä, istahda alas, että mikä meininki, onko edelleen hyvä määrä, pitäisikö vähentää, voisiko lisätä. Ja yksi semmoinen vinkki ihan pakko sanoa, koska tämä on isossa roolissa itselle. Eli mun ei kannata ikinä treenata iltaisin ainakaan mitään raskasta. Korkein jotain kevyttä spinnailua <laughs> spinning -pyörällä. Sillä treenit myöhään illalla, niin ensinnäkin mua ei hirveästi motivoinne, mutta se myös, että se vaikuttaa niin voimakkaasti mun uneen ja sitä kautta palautumiseen. Joten mä oon todennut, että kun mä suunnittelen järkevästi mun harjoitukset, ne sijoittuu enemmänkin sinne aamupäivälle ja päivälle, koska se on mulle mahdollista. Ja sitten vielä yksi asia tarkista, eli huollatko sä sun kehoa ja mieltä monipuolisella liikkeellä? En tarkoita nyt pelkästään siellä altaassa uiden, vaan teetkö sä myös siellä altaan ulkopuolella esimerkiksi liikkuvuus- ja liikehallintaa? Teetkö sä voimaharjoittelua? Muistatko nousta työpäivän aikana välillä ylös koska istuminen, liika istuminen ainakin itsellä on kyllä semmoinen, että se aiheuttaa kaikki mahdolliset vaivat, mitä saattaa tulla eteen. Se on aina yksi, yksi osasyy sinne. Ja oikeastaan tällä kehon huollolla, niin mä en tarkoita nyt venyttelyä, hierojalla käyntiä, foamrollerilla rullailua, eli tämmöisellä putkirullalla rullailua. Joo, niistäkin voi olla hyötyä, jos sä koet niistä hyötyä, niin ehdottomasti niitä kannattaa tehdä. Mutta kehon huolto tänä päivänä, mitä mä tarkoitan sillä, niin mä tarkoitan sillä enemmänkin sitä, että me tehdään sitä voimaharjoittelua. Me tehdään semmoista aktiivista liikkuvuusharjoittelua, joka samalla aktivoi meidän keskivartaloa, parantaa meidän oman kehon hahmotusta, tasapainoa, koordinaatiota, ja tästä me päästäänkin siihen, että tänään tällä videolla mä vedän sulle semmoisen parinkymmenen minuutin kehon huollon, jossa me tehdään liikkuvuutta ja liikehallintaa lattiatasossa ilman mitään välineitä. Tämä harjoitus sopii esimerkiksi tehtäväksi sen uintitreenin jälkeen illalla, tai vaikka aamulla semmoisena lempeänä avauksena, tai vaikka semmoisena ekana treeninä nyt joulutauon jälkeen tai sairastelujen jälkeen koska aina jos meillä on ollut vähän pidempi tauko syystä tai toisesta, niin aina muista lähteä liikelle, liikenteeseen maltilla. Ja tämä harjoitus voi olla yksi, yksi keino siihen. Aloitetaan! olla Uinin APC podcastin pariin. Mun nimi on Heidi Savioja ja mä olen sun Uintivalkosi täällä mikin toisella puolella. Tämä podcast on sulle, joka haluat oppia nauttimaan siitä uinnista entistä enemmän, uusien oivallusten ja onnistumisten kautta saada lisää rohkeutta ja itseluottamusta kokeilla ja opetella uusia taitoja siellä vedessä. Mä autan sua vapauttamaan sen sun sisäisen, ehkä vielä vähän uinuksissa olevan vesipetosi eloon niin, että tästä kuntouinnista voisi tulla sulle uusi harrastus, tapa viettää sitä omaa aikaa tai vaikka jopa ihan elämäntapa. Oikein paljon tervetuloa mukaan, let's mennään! Aloitetaan täältä istuen ja ihan ekana niin ota semmonen hyvä ryhdikäs asento ja yritä laittaa sun istuinkyhmyt tuonne lattiaan kiinni. Voi vähän vetää sitä pakaraa pois alta, niin sä tunnet, että ne istuinkyhmyt on tuolla lattiassa. Sä voit istua ristiistunnassa tai jalat suorana edessä, mikä sulle itselle tuntuu hyvältä. Tää asia niin, että saat semmosen hyvän ryhdikkään asennon ja vähän aikaa tunnustellaan, että miltä tuntuu tämmöinen ryhdikäs asento. Itse esimerkiksi huomaan sen, että vähän kiristää tuolta selän ojentajista. Katsotaan, miltä tuntuu sitten tämän huollon jälkeen. Mutta aloitetaan täältä meidän ylävartalosta tekemään muutamia liikkuvuusliikkeitä ja sitten me siirrytään tästä istuma-asennosta kontille ja tehdään siinä sitten muutama yhdistelmäliike ja lopuksi sitten palataan vielä takaisin tähän istuma-asentoon. Ja Kuvittele ensin, että sua joku vetää tuolta päänupista ylöspäin, että sun niska pitenee ja lähdetään pyörittämään päätä ympyrää kevyesti, alkuun pienempää ympyrää niin, että sä saat vähän tunnustella, miltä siellä tänään tuntuu. Koko ajan niska pysyy pitkänä. Tehdään muutama kierros eka tähän suuntaan ja sitten suunnan vaihto koko ajan se hyvä ryhdikäs asento. Silmätkin voi laittaa kiinni, jos se auttaa keskittymään siihen, että miltä siellä kehossa tuntuu. Tehdään vielä viimeinen. Ja jätetään pää keskelle. Siirrytään olkapäihin. Lähdetään alkuun semmoisella pienellä pyörityksellä. Etukautta ylös taakse vähän tunnustellen, mä huomaan, että eilinen kahvakuulatreeni, treeni, minkä vedin tuonne positiivinen pulahdus akatemialaisille. Seuraava valmennusjakso muuten starttaa nytten äh, kahdeksas ensimmäistä ja sinne on ovet aukeamassa tuossa joulun jälkeen, niin kannattaa olla kuulolla. Mut huomaa, että vaikka tehtiin ihan muutamia liikkeitä vaan, niin heti tuntui tonne kivasti tuonne selänkin puolelle noi liikkeet. Kynärpäitä vähän mukaan, eli isonnetaan tuota olkapäiden pyöritystä. Voi ottaa ihan koko kättä sinne mukaan. Äijättä, äh, tekee hyvää. Jes, ja viimeinen. Naks naks vaan kuuluu. Hyvä. Ja sitten vaihdetaan suuntaa. Takakautta ylös eteen. Alkuun pienemmällä pyörityksellä. Sitten vähitellen ottaa kyynärpäitä sieltä mukaan alkaa ainakin itsellä hyvin lämpenemään <tuh> tuolta. Ja koko käsi. Hyvä. Ja jätä hartiat rennoksi alas. Jes, sitotaan vähän rintarangalle avausta. Tuodaan kyynärpäät tuohon vartalon vierelle, sormet ylöspäin. Ja viedään kyynärpäitä vartalon taakse niin, että lavat rutistuu kunnolla siellä selässä, rinta työntyy eteen ja vasta liike, kyynärpäät edessä yhteen, selkä pyöristyy. Uudestaan avaus ja pyöristys. Voi ottaa sieltä ala alaselästä asti mukaan pyöristystä, kerta vielä. Yes, ja jätetään keskelle. Jätetään kädet tonne lattialle rennosti vartalo vierelle ja otetaan vähän kylkitaivutusta. Jos haluat, voit avata jalat auki tässä kohtaa, jos se tuntuu sulle hyvältä tai edelleen pitää ristiistunnassa. Ja tuodaan vasen käsi kyynärpäätä kohti kylkeä. Niin että lähdetään nojaamaan sinne vasenta kättä kohti. Kyynärpää koukistuu kohti kylkeä. Ja oikea käsi tulee sieltä pään yläpuolelta ohi. Niin, että saadaan venytys sieltä ihan lantiosta asti, kainaloa asti. Pari sekuntia siellä, siirto toiselle puolelle, oikeata kyynärpäätä kylkeen. Aha, tämä oli vähän kireempi. Vasenta kättä pään yli ja sieltä taas vaihto. Tehdään vielä pari kertaa molemmille. Ja huomioi, että sun istuinkyhmyt pysyy maassa. Ettei lähde takapuoli liikkeelle, vaan paina istuinkyhmyäkin samalla sinne lattiaan. Niin saat sillä voimistettua venytystä. Itse suosin aina tämmöisiä lyhyitä, mieluummin liikkeen kautta tapahtuvaa liikkuvuusharjoittelua, venyttelyä, kuin semmoista staattista venytystä ainakin kehon huollon ajatuksella. Se on sitten eri asia, jos me halutaan saada oikein jotain liikkuvuutta tai siis venytystä venymään joku lihas ihan kunnolla, niin sitten se on eri asia. Hyvä. Siirrytään tästä konttausasentoon. Tuodaan, nostetaan housuteka ylös. Paita alas. Kädet tulee sinne olkapään alle polvet lantion alle, polvien välissä semmoinen noin nyrkin tai kahden mentävä rako, sormet kunnolla auki, niin että tasapainoisesti tulee se paino sinne käsien päälle, pidennetään niskaa, katse on sinne kohti pohjaa, eli lattiaan, ja lähdetään täältä ensiksi ottaa koko selälle pyöristys ja notkistus. Aloitetaan notkistumisesta, eli napaa kohti lattiaa, häntä pystyyn, katsetta yläviistoon. Ja sieltä vastaliike, häntä koipien väliin, napa sisään, leuka sisään, pyöristetään koko selkä ja sieltä taas vastaliike, notkistus ja pyöristys. Hengityksen voi ottaa mukaan täällä sisähengitys ja uloshengitys. Tehdään kerta vielä. Huomioi nyt, että koko selkä tekee tätä liikettä. Ja jätetään keskelle. Nyt me tehdään seuraavaksi liikettä vain yläselästä. Harjoitellaan lapapunnerusta. Alaselkä saisi olla liikkumatta. Sinne voisi asettaa vaikka jonkun jooga blokin tai kingen niin, että sä tunnet, että täällä nyt ei alaselkä lähde siihen pyöristykseen liikkeeseen mukaan, vaan liike tapahtuu yläselästä. Pudotetaan rinta sinne käsien väliin, kädet pysyy suorassa, lapaluut tulee yhteen. Se saattaa näyttää siltä, että mun alaselkäkin menee notkolle, mutta liike ei kuitenkaan tapahdu täältä, vaan liike tapahtuu täältä meidän yläselästä. Lavat yhdessä, sieltä lähdet työntämään käsiä kohti lattiaa ja samalla yläselkää pyöreä, pyöreämmäksi niin, että lavat irtoaa toisistaan. Ei tarvi ylikorostaa mitenkään, vaan jätät niin, että selkä tulisi suoraksi. Tarkista, ettei hartiat ole korvissa, eli niska pitenee. Ja täältä taas uudestaan pudota rinta käsien väliin, kädet suorana, lavat yhdessä. Punnerrat sieltä selkälihaksilla selän takas suoraksi. Vähän niin kuin pöydäksi. Sun selkä on, yläselkä on pöytä nyt tässä kohtaa. Ja taas sieltä pudotus. Murennetaan se pöytä ja sitten taas rakennetaan se pöytä uudelleen. Tässä sä voit tarkistaa, jää tänne yläasentoon ja ota toinen käsi ilmaan ja kokeile sun rintalihasta. Täältä kainalon luota, että onko se rento. Jos ei oo, niin yritä saada se rennoksi niin, että se liike tähän liikkeeseen tulee täältä. Toiselle kädelle voi saman jutun tehdä, eli yhdellä kädellä testaa sieltä kainalon Vierestä Onko rintalihas rento, jos ei yritä saada se rennoksi, jos on hyvä. Tähän vielä pari kertaa tämä lapapunnerus. Eli pyrkimys saada liiketapahtumaa sieltä meidän lavoista selästä ilman, että meidän rintalihas jännittää. Näin me saadaan uinissakin tärkeää lihasta, sahalihasta sieltä vahvistettua ja aktivoitua. Jos tämä on liian raskas, tämän voisi tehdä vaikka seinää vasten. Ja jos tämä on liian kevyt, niin tämä voisi tehdä punnerusasennossa. Kertavia. Hyvä. Ja jätetään siihen. Istahdetaan hetkeksi tuonne meidän kantapäiden päälle. Jos onnistuu niin, ettei polvissa tunnu kipua, vähän voi ravistella käsiä, vähän pyöritellä ranteita. Ranteet on tuossa aika kovilla, kun ollaan konttausasennossa. Palataan takas konttausasentoon, mutta nyt avataan vähän polvia enemmän auki. Siirretään kädet sinne olkapäiden eteen ja nyt viedään takapuolta taakse sinne kantapäiden päälle niin, että saisit Kainaloita kohti lattiaa, otsaa kohti lattiaa ja saadaan sinne meidän selälle, yläkropalle venytystä. Tarvittaessa, jos polvissa tuntuu, niin siirretään käsiä vieläkin eteenpäin niin, että takapuoli pysyykin siellä polvien päällä ja viedään vaan täältä ylävartaloa kohti lattiaa. Tai itse asiassa voimakkaampi venytys. mä palaan tänne vähän taaksepäin. Siirretään kädet päällekkäin vasemmalle puolelle ja lähdetään painamaan oikeeta kainaloa kohti lattiaa ihan muutaman sekunnin ajan. Saadaan sinne selälle, leveälle selkälihakselle siiville venytystä. Palautetaan sieltä kädet keskelle, rentoutetaan ja viedään oikealle puolelle nyt kädet päällekkäin ja vasenta kainaloa kohti lattiaa. Sieltä palautus takas keskelle, rentoutus. Ja nyt täältä jatketaankin liikettä niin, että viedään paino ihan sinne käsien päälle. Vähän niin kuin punnerusasentoa, mun pitää vähän liikkua taaksepäin. Taakse ja tästä kyynärpäitä kohti kylkiä lähdetään koukistamaan niin, että lantio ja rinta saa tulla lattian asti. Tuodaan kyynärpäät lattiaan, kyynärpäät siihen olkapäiden alle ja vastaliikettä, katsetta sinne eteen, etuviistoon ylös. Niska pitkänä, ettei hartiat ole korvissa. Työnnetään kyynärpäitä lattiaan, saadaan selälle vähän eri suuntaan venytystä. Palautetaan rinta lattiaan, tuodaan kädet olkapäiden alle ja sieltä vatsapiukkana työnnetään paino takaisin sinne kantapäiden päälle, kainaloita kohti lattiaa. Täällä pieni rentoutus kautta venytys. Ja sieltä paino siirtyy vatsa tiukkana sinne punnerusasento, eli paino tulee sinne käsien päälle vartalo suorassa. Ja täältä kyynärpäitä kohti kylkiä hallitusti. Lantio rintamaahan ja kyynärpäät Tehdään tämä vielä kaksi kertaa. Sä voit tehdä tällä samalla. Tämä on vähän kevennetty versio, mutta tästä on sitten vielä vähän haastavampi versio. Eli tehdään alaspäin katsova koira ja koopra. Aloitus. Kädet olkapäiden alle. Käännä varpaat lattiaan. Vähän voi kaventaa asentoa tarvittaessa. Ja täältä voit joko suoraan lähteä työntämään lantiota kohti kattoa tai sitten ensiksi polvet maassa ja täältä sitten lantio kohti kattoa. Pää tulee käsien väliin, kantapäitä voit vaikka vähän pumppailla sinne kohti lattiaa, jalat on suorassa, lantio mahdollisimman korkealla, kato, että olkapäätkin olisi sieltä pois korvista, niska pitkänä, ja täältä noustaa varpaille, vatsa sisässä pyöreällä selällä, siirretään paino käsien päälle lankkuasentoon ja täältä joko polvet maassa tai polvet ilmassa kyynärpäitä kylkiin hallitusti lantio ja rinta maahan. Työnnetään käsiä suoraksi, joko vähän jää koukkuun tai ihan suoraksi, kuinka liikkuvuus antaa myöten. Niska pitkänä, eli kato ettei levätä täällä olkapäiden välissä, vaan työnnetään olkapäät pois korvista niska pysyy pitkänä. Vielä kerta. Kädet olkapäiden alla, varpaat alle, polvien kautta tai suoraa lantio kohti kattoa. Täällä alaspäin katsovassa koirassa pieni venytys. Tarkistaa taas, että niska pitkänä ja vähän saa pohkeet venytystä. Vatsa piukkana varpaille, pyöreällä selällä, paino eteen, käsien päälle, olkapää, kyynärpää, ranteet päällekkäin. Täältä kyynärpäät kylkiin, hallitusti, lantiorinta alas ja sieltä nosto, rinnan nosto. Kyynärpäät pysyy kylissä, iska pitkänä tai kädet suorassa. Lasketaan sieltä alas ja täältä vielä työnnetään itsemme takaisin konttausasentoa. Voit palauttaa polvet lantion alle, kädet sinne olkapäiden alle. Tästä voit vielä sit työntää itsesi hetkeksi sinne istumaan tuonne kantapäiden päälle, mutta käännä sitä ennen varpaat alle, niin me saadaan vähän jalkapohjille venytystä. Tässä kohtaa taas vähän ravistellaan käsiä, ranteita, ja otetaan vielä tuonne meidän lonkille yksi venytys plus kierto tässä. Täältä saat nyt tuoda tämän näytön <klaman> kameran puoleisen jalan ensi eteen. Nyt saa päästää varpaat alle tai normaalisti. Polvi, nilkka päällekkäin. Lantiota lähde painamaan tai päästä rennosti kohti lattiaa. Tässä voi vähän hakea sitä asentoa, että mikä itselle on hyvä. Polvi voi olla vähän liikkuneena enemmän tonne varpaiden kanssa samaan suuntaan, jos se tuntuu sulle paremmalta. Mutta nyt mulla on vasen jalka edessä, joten se tarkoittaa sitä, että mun oikea käsi tulee tänne lattialle, jalan vierelle, semmonen hartialevyinen rako nyt käden ja jalan välissä. Ja lähdetään tätä jalan, etumaisen jalan puoleista kättä, eli nyt vasenta kättä viemään lattialla olevan käden ja vartalon välistä pujotetaan niin pitkälle kuin menee. Ja sieltä toiseen suuntaan lähdetään tuomaan kättä kohti kattoa niin, että meidän rinta kääntyy kohti sitä etumaisen jalan polvea. Hartia pois korvasta, eli tässäkin käsi voi jäädä alemmas siihen kohtaan, mihin se jää katse seuraa kättä. Uudestaan pujotus käden ja vartalon välistä niin pitkälle kuin menee ja sieltä käsikohti kattoa. Saadaan sinne lonkalle, rinnalle, rintarangalle hyvää liikettä. Kerta vielä molemmat. Ja sieltä ylös. Tuo käsi lattia vie paino takaisin sinne taakse, polvet vierekkäin ja sitten meidän toinen jalka sinne eteen. Eli nyt mulla tulee oikea jalka eteen ja sulla kameran toisella puolella oleva jalka. Vasen käsi lattiaan, lantio rennoksi sinne alas, oikeeta kättä pujotetaan sen maassa olevan käden ja vartalon välistä niin kuin huomaa, mä en mene kovin syvälle tässä, ei anna oikein takareidestä myöten. Ja täältä kierto rintaa kohti etumaisialan polvea ja käsi kohti kattoa. Uudestaan pujotus ja avaus. Kerta vielä. Ai kun tekee mutta Tää tekee todella hyvää, mun takareidet ihan selkeästi jumissa. Ja sitten kierto. Palauta kädet lattiaan, työnnä takapuolta sinne taakse, painoa taakse, tuo jalat vierekkäin ja vähän taas ravistellaan käsiä. Palataan takaisin sinne istuma-asentoon. Ja ennen kuin lopetellaan, niin tehdään vielä yksi liike tonne meidän lantion seudulle lonkille. Eli saat avata jalat noin 90 asteen kulmaan, polvissa sama 90 astetta, istuin kyhmyt siellä maassa, nilkatkin saa olla koukussa ja kädet saat laittaa sinne vartalon taakse, niin että se on sellainen pieni taka, takakeno. Ja lähdetään liikuttaa polvia, vähän niin kuin tuulilasin pyyhkimiä puolelta toiselle, ilman että ne istuin karkaa sieltä lattiasta. Uh, saadaan ulkokiertoa, ja sisäkiertoa. Ja tässä näkee aika hyvin, mulla ei ole kovin hyvä liikkuvuus tuolla mun lonkissa. Siksi tämä liike on erinomainen. Ainakin itselle ja uskon että myös sulle. Muutama kerta tehdään niin että pidetään ne istuinkyhmyt siellä maassa. Vielä kerta. Ja nyt seuraava, kun jätät polvet vasemmalle, niin päästäkin istuinkyhmy alas ja anna painon siirtyä kokonaan sinne nyt vasemman pakaran päälle. Oikea jalka saa olla siinä asennossa, sitä voi vähän viedä taaksepäin, jos haluat, kunhan se on sellaisena rentona siellä takana. Ja tämä edessä oleva jalka, eli siellä lattialla oleva jalka, Noin 90 astetta, jos polvi sen kestää ja polveemme suojellaan sillä, kun me muistetaan pitää meidän nilkka koukussa. Lähdetään viemään selkä suorana rintaa ensiksi kohti polvea. Ja tästä polven kohdalta lähdetäänkin liuuttamaan meidän rintaa, rintama suuntaa säärtä pitkin kohti nilkkaa ja palataan sieltä takaisin säärtä pitkin kohti polvea. Uudestaan tehdään vaikka kolme kertaa sä saatat huomata, että pääset vähitelle alemmas. Voi olla, että sä oot jo siellä ihan alhaalla, jos sulla on hyvin liikkuvat lonkat. Ja kun palataan vielä tänne takas polvelle, sieltä suoristetaan takas ylös ja sitten me vaihdetaan jalat toistepäin. Eli nyt oikea pakara tulee sinne lattialle noin 90 astetta Polvikulma, suora selkä, ensiksi rintamaa ah, kohti polvea ja siitä lähdetään aha, liuuttamaan kohti nilkkaa. Tämä oli vähän jumisempi puoli ja takaisin kohti polvea. Rintamasuunta, liuutus. Eli ei ole ihan perinteinen pakaravenytys, vaan me otetaan sinne vähän liikettä mukaan. viimeinen. Kun palaat polvelle, niin sieltä takas ylös. Vapauta jalat. Voit suoristaa jalat sinne lattialle ja vähän ravistella lattia vasten. Sitten me otetaan vielä lopuksi takas semmoinen hyvä ryhdikäs asento. Se sama asento, mistä aloitettiin. Eli istuin kyhmyt maahan ristiistunnassa tai missä vaan sulle tuntuu hyvältä ja ryhdikkäältä. Ja taas voidaan vähän tunnustella, että miltä tuntuu siinä kehossa nyt. Mä huomaan, että mun on helpompi ottaa tämä ryhdikkäämpi asento. Mun jaloissa on nyt tosi kiva lämpö tuolla lonkissa. Ja on semmoinen pehmeämpi olo. Ja näin me saatiin noin 20 minuuttia huollettua meidän kehoa ja samalla myös mieltä, kun me keskitytään se meidän oman kehon tuntemuksiin niin tämä on hyvä tämmöinen keskittymis mindfulness harjoitus samalla. Ja vaikka ne ajatukset välillä menisikin jonnekin muualle, niin se ei haittaa. Me voidaan aina, aina palauttaa ne takaisin siihen meidän omaan, omaan kehoon. Kehoon joskus sitä joutuu tehdä vähän useammin ja joskus se on helpompaa. Enemmän se on kyllä ainakin itselle aika vaikeaa. Hyvä. Tässä me voidaan muutama ottaa vielä syvä hengitys ja sitten me lopetellaan tämä meidän kehonhuolto tähän. Eli viimeistellään sillä, että otetaan syvään happea, nostetaan samalla kädet kohti kattoa. Pieni pidätys ja sieltä ulos hengitys. Ja uudestaan. Ja viimeinen. Hyvä. Kiitos, kun olit mukana ja annoit itsellesi nyt pienen luvan pysähtyä sen oman kehon äärelle, sen oman kehon ja liikkeen kautta, viemään ajatukset hetkeksi itseesi, koska sitä me tarvitaan että me voidaan hyvin. Ja jos sä kaipaat nyt tähän vuoden vaihteeseen pientä lisäpuustia sun uintiharrastuksen pariin, muun muassa tämmöisten oheisharjoitusten kautta, niin liity ihmeessä mukaan tuohon joulun jälkeen starttaavaan maksuttomaan 10 päivän vapauta sisäinen vesipetosi uintihaasteeseen ja tee musta sun uintivalkku nyt sitten 2912 Yhdettä välille. Täysin maksuttomasti. Luvassa tuossa haasteessa on muun muassa lyhyitä koulutusvideoita liittyen vapaanin tekniikkaan ja kehittävään uintiharjoitteluun. Kaksi uintiharjoitusta, jotta opit ei jäisi vaan sinne ajatustasolle, vaan ne tulisi vietyä myös sinne altaaseen asti sinne käytäntöön. Ja lisäksi mä vedän sulle myös yhden tämmöisen uintia tukevan liikkuvuusharjoituksen sitten näin etänä livenä. Lisäksi haasteeseen kuuluu starttilive ja päätöslive. Ja mä tuun myös palkitsemaan aktiivisimmat osallistuja tuossa haasteessa muutamalla palkinnolla. Toi haaste järjestetään Kajapi Communities-sovelluksessa, joka kulkee näppärästi mukana sitten vaikka kännykällä, mutta toimii myös ihan nettiselaimella. Ja siellä sä pääset myös tutustumaan muihin kehityshaluisiin kuntouimareihin ja keskustelemaan ja kysymään myös multa sitten uintiaiheisista asioista. Joten liity mukaan tuonne haasteeseen tuolta kuvauksen linkistä, niin startataan yhdessä toi tuleva vuosi 2024 uinnin täyteisesti. Nähdään siellä! Hei, ja seuraava jakso on nyt sit tulossa ensi viikolla jälleen perjantaina, joten laitahan tää kanava tilaukseen. Käy kurkkaamassa sieltä kuvauksesta mahdolliset linkit ja nähdään seuraavassa jaksossa. Moikka! PS, hyvää joulua! Muistetaan ottaa rennosti.